Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tuosta Ukrainan sodan etenemistä on puhuttu siitä, kuinka Ukrainan joukot ovat jonkun verran edenneet, mutta paljon hitaammin kuin on niin kuin toivottu tai suunniteltu ilmeisesti. Eli he ovat tällä hetkellä, Ukrainan joukot ovat lyhin etäisyys tähän Venäjän pääpuolustuslinjaansa on peräti 10-12 kilometriä. Ja 3 viikon aikana Ukraina on edennyt enimmillään noin 8 kilometriä. Ja tämä eteneminen, mitä on tapahtunut pääasiassa alueella, jossa Venäjän puolustus on kömempää ja Ukrainalla on ollut tilaa liikkua. Ja se tilanne on aika hankala. Kuinka sinne pääpuolustuslinjoillekaan ensin päästään ja kuinka sitten niiden läpi. Eli koko tämä Ukrainan sodan tai vastahyökkäyksen eteneminen on ollut kyllä varsin hidasta. Bahmutissakin se on ollut hidasta. Ja kysymys on nyt siitä, että odottaako Ukraina jotakin, koska se Ukrainan sodan, joka suunnittelee pääasiassa tämä kenraali, niin hänhän on ollut aika taitava niin sanotusti kettu näissä suunnitelmissaan. Ja Ukraina tietää, että sillä on vain yksi mahdollisuus, se on tämä mahdollisuus. Jos se sitten epäonnistuu ja nämä joukot tuhotaan tai niiden voimat loppuu ja länsimaiset tulleet kalusto ja muu, niin sitten uuteen yritykseen, niin se jää kyllä hamaan tulevaisuuteen. Ja varsinkin, kun eihän kohta lännestä ole mitään, mitä antaa Ukrainalle. Koska sen oma puolustus on jo heikentynyt ihan ratkaisevasti. Siellähän puhutaan, että Natolla ei enää ole tykin ammuksia juuri paljon mitään ja niin edespäin. Koska Nato luotti siihen, että kaikki jatkuu niin kuin ennenkin, että Yhdysvaltain ydinaseturva tavallaan suojaa. Se tavallaan se 5. artikla ymmärrettiin hyvin pitkälti Yhdysvaltain ydinaseturvaksi. Mutta nyt sitten, kun on käyty tavanomaista sotaa nyt jo 1,5 vuotta, niin se osoittaa Naton armeijoiden ja Natomaiden heikkouden toimittaa kovin paljon aseita ja myöskin Yhdysvaltoihin. Ja sehän tietysti näkyy siinä, että Venäjälläkin on ongelmia saada tarpeeksi aseita ja siellä käytetään jo hyvin vanhaakin kalustoa. Kaluston iällähän ei sinänsä ole kauheasti merkitystä, jos niillä vaan ampua pystyy. Jos ei vastustajallakin alkaa loppua tarkkuusaseet, niin eivät ne niin vaan niihin vanhempaankaan kalustoon pysty tuhoamaan. Ja Venäjä on joitakin uusia taktiikkoja ja parantanut tätä otetta. Totuus on kai se, että kyllä ihan riippumattomat asiantuntijat on sanonut, että Venäjä on hoitanut tämän puolustuksen nyt aika hyvin, ainakin tähän mennessä. Nämä puolustuslinjat on jaettu useampaan portaaseen ja näin. Mutta toisaalta edelleen on se kysymys, että jos Ukraina pystyy jostakin tekemään tuon läpimurron siitä pääpuolustuslinjasta, niin silloin Venäjän joukot ovat todella tukalassa tilanteessa. Ja Ukraina on tehnyt koko ajan täsmäiskuja niillä vähillä aseilla, mitä nyt vaikka Britanniasta ajatelkaa. Että ei Amerikka ole toimittanut ollenkaan näitä pitkän kantaman aseita ollenkaan riittävässä määrin, eikä oikein pitkän kantaman nyt sitten Britannia on toimittanut. Mutta sehän on rajallista, sitä tavallaan pidetään salaisuutena, paljon Britannia on toimittanut, mutta eihän sen omatkaan varastot kovin loppumattomia ole. Ja sen takia tämä vastahyökkäyksen onnistuminen on Ukrainalle ja lännelle tavallaan niin kuin kohtalon kysymys tietyssä määrin. Ja taas Venäjälle sen torjuminen, puolustajan asema on paljon helpompi ja niin kauan kuin siellä ei mitään läpimurtoa synny, niin Venäjä voi olla aika tyytyväinen omiin ponnisteluihinsa. Mutta nyt jotain alueita jo siitä 2014 vallatuista alueista,
ollut verran pitkä päivä, että rupeaa vähän haukotuttamaan, mutta varmaan teitä ketään ei haukotuta. Mutta semmoista se elämä on. Siinä on eri puolia ja väsyminenkin on terveellistä, jos se on sen tuloksena, että on koko päivän puuhasteltu. Niin kuin teistä varmasti monet ovat sen tehneet. Jotkut eivät pysty puuhastelemaan ja silloin on hyvä ainakin ajatella. Ajatteleminen on yleensä semmoista hyvin tärkeää toimintaa. Ja varmasti siellä Ukrainan johdossa mietitään ja Venäjän sodan johdossa niitä toimenpiteitä. Ja tosiaan tällä hetkellä niin ei mitään ratkaisevaa ole tapahtunut puoleen eikä toiseen. Ja todellakin, jos ajatellaan, että Ukrainan joukot ovat, onhan se inhimillinen etäisyys vielä se 10-12 kilometriä. Mutta Ukrainan joukkojen mahdollisuus sitten kuitenkin edetä se 10-12 kilometriä, niin se on kovin haasteellista. Koska Venäjä on suunnitellut sen maastollisesti ja muuten, että se on mahdollisimman hankalaa tietysti. Ja Venäjällä nyt ei ole ilmeisesti ammukset noin vaan loppumassa ja he käyttävät esimerkiksi helikoptereita, joita heillä on sopivalta etäisyydeltä tuhoamaan ukrainalaisia panssarivaunuja. Jotenka me ei ihan tarkkaan tiedetäkään, kuinka suuret Ukrainan tappiot on. Ja me tiedetään, että erikseen koulutettu ja tavallaan voi sanoa niin kuin tätä operaatiota varten, koulutettuja ukrainalaisia on lännessä koulutettu noin 40 000. Eli se 40 000 on se tavallaan se lisä, koulutuslisä, eli tavallaan se reservi, jolla tätä hyökkäysten painopistettä voidaan muodostaa. Kuinka paljon sitä reserviä on nyt sitten käytetty? Kuinka monia miehiä on jo sieltä ja naisia kuollut? Kuinka paljon läntistä kalustoa on tuhoutunut? Meillä esimerkiksi Pekka Toveri arvioi panssarimiehenä, entisenä panssarimiehenä, että hän tutki, että onko se kalusto todella tuhoutunut, vaan onko se vaan pysähtynyt. Mutta se on taas, se ei ole niin helppoa, että se siis kuitenkin saataisiin kuntoon ja näin, mutta sehän edellyttää, että joukot pääsee näiden panssarivaunujen luokse. Ja jääkö venäläiset nyt sitten odottamaan, että siinä on panssarivaunu, joka ei ole vielä ihan täysin tuhoutunut, niin luulisi, että he nyt sitten kuitenkin pyrkisivät sen tuhoamaan, kun kerran sillä kohtaa, jos Ukraina hyökkäys on pysäytetty. Mutta nämä on sellaisia kysymyksiä, joihin vastauksia varmasti kaikki voivat miettiä. Ukrainan joukot tietysti tietävät omalta osaltaan asioista hyvinkin paljon, ja Venäjä tietysti taas omalta osaltaan. Mutta tiedustelutkin tietävät asioita, mutta ei varmaan lännen tiedustelu ainakaan, jos se tietäisi sen, että Ukraina on merkittäviä tappioita saanut ja että ne lännen kalusto olisi myöskin tuhoutunut merkittävissä määrin, niin ei ne semmoista tietoa rupeisi levittämään missään tapauksessa. Koska länsihän on tietysti Ukrainan puolella ja se ei halua Ukrainasta mitään negatiivista tai heikkoutta viittaavaa tietoa. Ja näin tämä tilanne nyt sitten etenee ja siinä on todella suuria haasteita niin Ukrainalle kuin myöskin sitten Venäjälle torjua mahdollisia Ukrainan uusia oivalluksia. Mutta kyllä siis esimerkiksi puhutaan, että Ukraina olisi jo ainakin tilapäisesti onnistunut tuhoamaan siellä joitain tärkeitä siltoja ja Krimin huoltoa vaikeuttamaan ja niin poispäin. Mutta miten se tämä sitten lopun pitäen etenee tänään? Tämä kesä on varmasti siis se ratkaiseva aika. Jos ei se vastahyökkäys etene merkittävästi, niin kyllähän siellä helposti tulee sitten tämmöinen jäätynyt rintamatilanne, jossa siis Venäjä jatkaa näitä omia iskujaan, Ukraina ehkä mitä kalustoa sillä on, niin yrittää niitä käyttää, mutta kyllähän se kauheeta on esimerkiksi Ukrainan siviiliväestölle, kun ja kenelle tahansa, jos niin kauan kuin sota jatkuu ja nimenomaan siviilit joutuvat kärsimään, niin sitä mun mielestä ei voi niin kuin sodankäynnissä perustella ollenkaan. Ei ole mitään järkeä, että ammutaan ohjus
joka voi osua aivan siviili kerrostaloon, niin kuin me ollaan nähty. Eihän siinä ole minkäänlaista järjen hiventä. Mitä pahaa ne siviilit, jotka siellä yrittää kerrostalossa selvitä hengissä. Eihän niillä ole mitään ohjuksia, eikä ne muodosta uhkaa, ei Venäjälle eikä kenellekään. Ja samahan se tietysti, kun Ukraina tekee iskuja, niin sielläkin on siviilejä. Ja hekin voivat haavoittua, loukkaantua ja kuolla. Että se on, sota on hyvin hankala tilanne nimenomaan siviilien kannalta. Ja eikä se nyt mitään ylevä tilanne ole sotilaillekaan. Ei ihmisten tappaminen, korjatkaa jos mä oon väärässä, mutta ei se minusta mitään ylevää toimintaa ole. Joskus on pakko puolustaa omaa maatani ja siinä joudutaan sitten puolustaessa ehkä vastustajia tappamaan. Mutta ei se mikään semmoinen ilon aihe ole ja semmoinen, jonka nyt riemuitaan, että saatiinpa tapettua. Ja sodan välttäminen on aina hyvin tärkeä asia, jos se vaan on mahdollista. Tervettä diplomatiaa ja eri keinoja pitäisi tietysti käyttää. Kiitos teille ja tosiaan, jos te haluatte minun kanssa miettiä, niin kanava on valmis teille. Tilatkaa se kanava ja peukuttaakin voitte, niin tämäkin video leviää paljon tehokkaammin näiden sitten algoritmien takia. Ja moni muukin ihminen voi miettiä teidän kanssa näitä asioita, että mitähän tässä voisi sitten jatkossa tapahtua. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!